hyvää huomenta ja tervetuloa uuden vlogin pariin. Kello on 7.44 ja tulee hakemaan Aadaa päiväkotiin. Emilillä on tänään poikkeuksellisesti. Sillä on yleensä maanantaisin musiikkiterapia, mutta sai peruutusajan tästä tiistaalta, niin on menossa sinne. Mutta mä heitän Aadan päiväkotiin, josta mä ite lähden käymään päivystyksessä. Jos joku katsoi eilisen vlogin, niin mä sain tosiaan vipukohtauksen. Se oli ihan niinku sappikohtaus, mutta mulla on sappirakko poistettu. Niin täytyy löytyä joku tavallaan syy, että mistä se tuli ja voiks mulla olla sappikivi esimerkiksi tiehyessä. Eli joo. Näillä aloitetaan päivää. No niin, nyt on päivystyksessä käyty. Ja tosiaan, ei siis, kun mulla ei niinku aristanut se alue ollenkaan, niin mulla varmaan tai sanoikin, että mulla on sappirakko todennäköisesti ärtynyt. Mut se voi ärtyä just, kun mulla on sappirakko pois, tai ei sappirakko ärtynyt, vaan sappi ärtynyt. Niin nyt mä sain lääkereseptin, minkä pitäisi auttaa siitä, että jos tulee jatkossa vielä kipukohtauksia. Menossa nyt tänään mitään muuta aikaiseksi, kun olet manommellut Emilin lapasia alkuun. Nää on heijastavasta langasta. Mutta musta tuntuu, että mä en nukkuu. On sen verran väsynyt olo. Ja teen sitten tämän pään duunit huomenna aamulla. Musta tälle päivällekin ollut duuni, mutta en mä oo mitään jaksanut. Mitä sulla on? Ommeltava. Musta tuntuu, että toi eilen niinku kipukohtaus ja sitten toi kaikki päivystyksen avaaminen saa nyt väsähtää ihan sikana. Käyn nukkuu ennen kuin haan lapset päiväkodista. Mulla on tässä vielä hetki aikaa. Tuomas huutelee tätä kun mä luulen, että mä puhun sille. Mut ei mä puhun kameralla. Sad. Saanko mä puhua nyt? Se varmaan lähet sillä väliin, kun mä nukkuun. Yks päivälliset toiveet. Okay. Joo, anyway. Mä käyn nukkuun hetkeksi. Mä jotenkin... Mä muistan milloin mä olisin oikeesti ollut näin töttöröivä. En kerennyt edes nukahtaa. Mulla on kipu uudestaan. Ja tää on aiku... Pane. Että se oli sitten sellainen vlogmas. Päivä numero 7. Pääsin just päivystyksestä pihalle. Ja mitään ei mistään kokeesta löytynyt. Musta tuntuu, että historia toistaa itseään, koska silloin kun mulla oli sappirakos pirusti kiviä, niin mitään ei löytynyt, kunnes mun sappirakko oli räjähtämäisillään. Mutta tämä on erittäin yleistä, että äkillisten kovien vatsakipujen syyt jää mysteeriksi useampaan kertaan. Nyt mä ven aidan kyytiä himaan ja Emil lähti mummille jo poikkeuksellisesti tänään. Hänen piti lähteä vasta huomenna, mut koska mä oon täällä, niin sen takia nyt sitten lähti jo tänään. Ja pakko sanoa, tänään noi päivystyksen, siis Lahden, Läksin, akuutin nuoret hoitajat, vitsit, että on oikeasti ihania, empaattisia ja avuliaita ja
siis ne tekee ihan uskomattoman upeat duunia. Kaikki terveydenhuoltoalan ammattilaiset tekee upeata duunia. Ja jos mua sattuu edelleen niinku lievästi. Et siis se on stiomotusta, vaan se on sellaista kipua, mikä estää nukkumasta käytännössä. Mut kukaan ei riitänyt syytä, niin himaa vaan. Äiti rakas. Pikkunen. Kukaremi. Oi. Siis mulla on niin järkyttävä nälkä. Ja mä en oikein tiedä mitään niin kuin helposti sulavaa paitsi tyyli joku riisi. Et mä keitän itselleen riisipuuroa ja mä keitän sitä niin pitkään, että se on oikeasti ihan mössö. Ja nyt tässä välissä mä vedän soijajogurttia, koska mä, tai kaurajogurttia, koska mä en pysty, no maidon, ei pysty normijogurttia syömään. Mutta tässä tänään kun Aara käy nukkuu, niin mä meinasin tehdä bujoille vähän, että saa tähänkin vlogiin jotain sisältöä, koska tää ei oo oikeesti, tässä ei ollut mitään muuta, nyt on toi päivystyshomma. Ja mä olen edelleen erittäin päättäväinen siitä, että mä onnistun tässä vlogmasissa. Joo. Ostan uuden bullet journalin. Tää päästää kaiken lehtien läpi, niin kuin näkyy. Mua ketuttaa erittäin suuresti, koska mä kysyin vielä, että sopiiks tää, siis päästääks tää esimerkiksi mustan tussin tai kuitukynän sun muut sun läpi. Ei pitänyt päästää. Ja tää päästää ihan helvetisti. Niin eipä siinä. Hankin uuden.